pelifirma, joka kanssa nyt tehdään yhteistyötä Exotessa, ja loppuvuoden ajan meillä on mahdollisuus kokeilla ja antaa palautetta näistä peleistä, mitä Rehabu kehittää. Ja nyt sitten loistava tilaisuus kuulla Robsonin omaa tarinaa liittyen omaan kuntoutumiseen ja siihen, että millä tavalla sitten teknologia voi olla siinä apuna. Niin kerro, ole hyvä. Kiitos. Jos voi nähdä sen, mikä on näkymätöntä, niin voi tehdä sen, mikä on mahdotonta. Ja kenen mielestä se on vaikeaa nähdä sen, mikä on näkymätöntä. Joo. Ja te kaikki teette sen tällä hetkellä. Mun aivovamma on täysin näkymätön, mutta se on vaikea ja keskivaikean välissä. Ja 3 vuotta sitten, 1330 päivää sitten, niin mut taklattiin lätkäottelussa. Mä en ollut hyvä lätkässä. Mä en oikeesti ollut hyvä. Mä pelasin vitosdivaria, mikä on Helsingissä niin alhaalle kuin pääsee. Kriteerinä on se, että jos sulla on kaikki raajat tallessa ja sä tiedät mikä kiekko on, niin silloin sä saat pelata. Lätkäkamat voi lainaa kaverilta niin kuin mäkin tein. Pää iskeytyi jäähän ja siinä oltiin 3 minuuttia tajuttomana ja mut ajettiin sairaalaan ja mä en edes tunnistanut mun omaa äitiä, kun se tuli mut hakee. Ja mä elin 2 viikkoa normaalisti lääkäreiden luvalla ja sit todettiin, että nyt ei ole kyllä kaikki muumit Laaksossa ja vaikka mä olin käynyt hakemaan apua, niin mä en sitä saanut. Vasta 12 viikkoa sen jälkeen, kun oli hävinnyt semmoiset perustaidot, kuten kirjoittaminen, konttaaminen ja silmät ei toiminut. Näkö oli niin huono, että piti kävellä silleen, että mulla oli käsi aina rakennuksessa kiinni, niin mä tiesin, että mä olin silloin jalkakäytävällä, kun mä en pystynyt erottamaan, mitkä autot oli parkissa ja mitkä oli liikkeellä. Mä opetin itseni kirjoittaa ja 12 viikkoa sen jälkeen, kun mut taklattiin, niin mun todettiin, että mulla on 8 reikää aivoissa ja whiplash-vamma. Ja siinä sitten, kun joku eilenkin siellä tilaisuudessa kysyi, että auttaako tai tukeeko tekniikka nykyään kuntoutusta, niin mun vastaus on se, että se kyllä tukee. Ja se tukee sillä tavalla, että mullakin esimerkiksi aloitettiin 10 minuuttia spinningpyörällä joka toinen päivä ja siihen lisättiin 2 minuuttia joka toinen viikko. Ja sitten siinäkin sykemittarin avulla katsottiin, että sykkeet ei nouse liian korkealle, eli ei yli 120 ja sitten mä pystyin lataamaan sen ja mun fyssari pystyi etäisesti katsoa, että mä oon tehnyt kaikki. Ja sitten keskusteltiin vaan, ei ollut tarvetta niin kuin nähdä. Kontakti oli helvetin tärkeä kyllä, se hoitokontakti. Siinä sitten sen vuoden aikana mä tein kaikki itse. Ja se mielenkiintoinen juttu on se, että mä en ole tehnyt mitään muuta, mitä kukaan muu ei voisi tehdä. Mä oon vaan tehnyt sen, mitä kaikki tarinat tarvii ja mä oon aloittanut. Ja sit siinä 2017-2018 taitteessa niin mä olin puhunut yhdelle kaverille, että mitä jos tämän pystyy pelistämään. Ja sit yhtäkkiä Pete tupsahti eteen ja sanoi, että no tämähän on tehty jo Rehabun kautta. Rehabu on peli, millä pystyy aktivoitumaan, tehdään siitä liikunnasta hauskaa. Mä tiedän, että kaikki ei ole samanlaisia kuin minä, jotka on täysin addiktoituneet urheiluun. Mä itse heräsin tänään. Mä ainakin. Sä oot? No nimenomaan. Kuten kuvasta näkyy. Niin. Tää oli show. Ei, en nyt vaan hiljaa. Mä heräsin tänään 6:45, pääsin aamulenkille. Mutta mä tiedän, että aika moni olisi valinnut kyllä sinne, että ne jäisi sinne sänkyyn makaamaan. Me ollaan kehitetty peli, mikä tekee siitä hauskaa siitä kuntoutuksesta ja pelistää sen. Ja
tässäkin kun tekin kokeilitte tänään, niin te olette silleen, että hetkinen, että mä oon kyykännyt nyt niin 1,5 minuuttia ja sitä ei normi-ihminen kyllä tekisi. Me ollaan Rehabun kautta pystytty tekemään peli, joka auttaa siinä, että sä voit olla sun oma datapiste. Mullekin sanottiin, että musta ei tule mitään muuta kuin eläkeläinen. Ja musta ei tule mitään, mä en tule enää ikinä urheilemaan. Me ei väitetä, että me ollaan lääkäreitä. Me ei sitä oikeasti olla. Me ei olla fyssareitakaan, paitsi meillä on yksi fysioterapeutti meidän tiimissä. Mutta me annetaan mahdollisuus nyt se, että jokainen, joka haluaa kuntoutua jostain tai aktivoitua, niin se voi olla se oma datapiste. Annekirjoittua. Nimenomaan. Urheilusta. Minä? Kyllä. Yes. Nyt eteenpäin. Ja sehän on just se. Mä oon tyytyväinen, jos kaikki vaan liikkuu. Ja jos ne liikkuu Rehabun avulla ja sitten liikkuu jotain muun avulla sen jälkeen, niin se on ihan loistavaa. Liikkuvan laitteet on luotu vai mitä? Niin Jarmo, toinen pitää esitelmää. Ja meillä on tavoitteena, Niin, totta. Siis voi pitää tuo Mane. meillä on tavoitteena se, että jos me pystytään yksikin ihminen, nuori tai vanha tai siinä keskellä, auttaa sille, että se tulee meille sanoa, että hei, teidän avulla mä sain mun liikkuvuuden tai mun urheiluelämän takaisin, niin sit me ollaan tehty meidän tehtävä. Silloin me voidaan kuolla onnellisena, koska kaikkea me jossain vaiheessa kuollaan. Mut meidän peli on nyt tuolla ja mennään tsekkaa, tulkaa kaikki pelaa. Näytetään miten se toimii ja sitten sen jälkeen se jää tänne, niin sitten voitte pelaa täällä. Jos on jotain kysymyksiä, niin mä vastaan mielellään. Ja jos mä en pysty vastaamaan, niin sitten mulla on 2 kollegaa, jotka pystyy täällä vastaamaan. Noin kuukauden peli täällä. Kuukauden? Joo, nimenomaan. Joo, sori, hyvä pointti. Se jää tänne kuukaudeksi. Joo. Oliko kysymyksiä? Mennään pelaamaan. Mennään pelaamaan. Korpson. No niin. Täältä löytyy laptop-versio. Käyttää peruskameraa. Ja tuolta sitten Totemi-versio. Rehabu Game Totem. Rehabu Game Laptop. And Robson, game on. Yeah. All right. Katsokaas. Tässä meillä on peli. Tässä on pelialusta. Ja tässä valitaan sitten, tässä on 3 eri tasoa. Ja sitten tässä lähdetään liikkeelle. Tässä on aina alhaalla on ohjeet, sitten kerätään tahtia samalla kun liikutaan. Ja sitten se vaihtuu siihen, että hypätään surttilaudalle. Ylhäällä näkyy aika tikittää. Sitten näkyy tuolla vasemmassa yläreunassa niitä tähtiä, mitä sä oot kerännyt. Ja sitten ne 3 sydäntä siinä keskellä, niin ne on elämät. Ja joka kerta, kun ei tee jotain oikein, niin lähtee elämä. Ja sitten kun sulla on 3 elämää lähtenyt tolla tavalla, niin sitten peli päättyy. Anteeksi keskeytys. Hei, mulle tuli yksi kysymys vielä, saanko esittää? Anna palaa. Oletteko te muuten rakentanut itse tai olette tuossa firmassa töissä, kun totta kai kun silleen... Tää on meidän rakentama. No sitä mä tuon muuten hyvä vempaa. Kiitos. Et saanut Kaisaa kiinni. Sitten tässä pystyy skannaa QR-koodilla ja sitten pystyy laittamaan oman nimen sinne highscoreen. Ja niin hyvät se oli, hyvät saatte. Mä ajattelin puheenjohtajan tänne. Joo. Tai sitten voi jatkaa nimettömään. Henkilökunta opastaa teitä sitten tämän käytössä. Haluatko tulla kokeilemaan? En. Ei, voisin mä yrittää, mutta... No sitä mäkin. Joo.
tuo matolla. Joo, vaan matolle. Hei, mä niistän nenäisesti, sit pystyy Joo, keskittymään No niin, paremmin. se on ihan Joo, hyvä se on hyvä. valmistautua Joo. tähän. No, Ja seuraavaksi pelataan laptop version, next up the laptop. tää. Helposti tulee hiki tässä, kun oikein innostuu No, pelaamaan. sitten Otatko ottaa takkiin pallo. pois? Ei! Ai sä epäilet, että joku kulttoriita. No. En sitä sano, että se mahto. Hei, miten se oli? No niin, sit sä vilkutat vähän. Vai, ei miten se oli tälleen näin niinku. Eiku Miten vilkuta. tää? Vilkuta. Vilkuta. Hei. Noin. Hahmo kuuluu näkyvän Robson ei näy pelaajan. Käsillä. Kisa. Joo. Tai normaali. Normaali on oikein hyvä. Hyvä. Menee siihen. Tää on siistiä. Joo. Kerää tähtiä ja liiku noin. Ja sit alat nostelemaan jalkoja ja kävelee. Iu. Miten se oli? 2 elefanttia tanssi näin aurinkoissa siellä eteenpäin. Joo. Ja sit nyt se hyppää surffilaudelle. Nyt pitää Se on Kerätä muuten... tähtiä kerätä Ei tähtiä. muuten se on... kädellä. Ei, mä en oikeastaan... No, sen tiedä... Ei, mä en oikein osaa käyttää. Robson Täytyy jatkaa. sanoa, että haunoo ei riitä tuohon. Kohta riittää. No, katos mallin-suoritus. Robson jatkaa tuosta mallilla. Noin. Joo, silleen... Ja niin se vaan Robsonillakin pää otti kiinni. Se on ottanut kiinni ennen. Pun intended. Miten se Joo. oli? Yksi elefantti marssi näin. Näin. Eturin lattiaan. Hyvä biisivalintahan tuo oli, ei siinä mitään. Eikö se ollutkin se lasku ala-aste aikainen? Nyt on teidän yhteispeli kestänyt minuutti, eli aika menee tosi nopeasti pelaamalla, mutta samaan aikaan niitä minuutissa saa aika paljon aikaiseksi. Ja tässä tosiaan ideana on se, että tehdään sit liikkeestä leikkiä, eli tosi mukavaa ja hauskaa. Tämä peli vaikeutuu sillä kisavaikeustasolla koko ajan ja sitten loppuvaiheessa rupeaa olemaan aika hyviä kilpailun paikkoja. Nyt meillä on tämä normaali kisa tässä menossa, eli peli ei vaikeudu, vaan on kolme tavallaan niin kuin, miksi tässä on elämää pelissä. Ja kohta se Robson lyö päänsä taas tuohon porttiin. Vähän kuulosti siltä. Joo. Noin. No. Kisa ohi ja sitten vaan skannaamaan koodi. Sä voit pölliä sen koodin siitä. Sä voit ottaa koodin haltuun. 538 tulos, joka menee muuten... Tää on niinku toi normaali Tää on normaali, ei mene Kaisan ohi, niin päätyy nyt sitten Henrille. No, sieltä nopea skannaus, en ehtinyt edes kuvaamaan. Ja siellä se tuli Henri, koska Henri oli jo rekisteröitynyt kertaalleen. Nyt on jotain kestääkin. Näin, hyvä. Ja tosiaan seuraavaksi pelataan sitten tuolla läppärillä laptop-versioita, voi pelata myös kotona, työpaikalla, koulussa, missä vaan. Näin, päätetään tämä lähetys täältä tähän. Lappeenrannasta, Exote, kaunis syyspäivä. Hei hei Kaisa. Hei. Hei hei. Kaisa tosiaan vetää Exoten testbed-hanketta ja mikäs sen on, se virallinen nimi oli? Elsa. Elsa. Elinvoimaa älykkäällä sateella. No niin, mahtavaa. Näihin kuvia tunnelmiin.